No tämä on ollut ihan lapsesta asti mulla semmoinen haave ammatti päästä ajaa taksia. Kaverit ajo opiskeluaikoina monetkin. Ja nyt mulla on vihdoin ollut aikaa sitten ja sitä kautta nyt pääsen toteuttaa tätä nuoruuden haavetta. Mä oon taideteollisesti valmistunut aikoinaan ja tehnyt kuvaustöitä. Ja siihen aikaan oli aina hirveä kiire, kova stressi, mutta tää on vapaata ja itsenäistä työtä ja minulle ainakin tää sopii erittäin hyvin. Jotenkin mä tykkään, että pukeudutaan hyvin ja sitten ilman muuta tää kalusto on se. Ja minusta oli oikeastaan itsestään selvää, että mä haluan kovaa selle kuljettajaksi.